Wow. Tuli tommonen katkeema tossa. Aha, nyt te tulitte meidän takaa. Hieno homma. That's the quickest before they spawn. Partneri vaan seisoi, kun mä hakkasin tuon yhtä sille. Ai, mitä sä teet? Ai, tässä on vihollisia. Okei. Okay. Ojeta ne. Aha. Asat, oot sä musta? Niin, sä kestät vähän enemmän. Wow. Taas tulet pitkittämään tätä meidän peliä, niin. No, juohan sinä Naikkonenkin jotain. Selviät sinäkin tästä pälkähästä. Mitä vittua meidän pitää tehdä? Tuo. Ja tuo. No jotenkin. No et oo tosissas. Sillä jäi, että ei ois kyllä yhtään kiinnostunut tapella. Kiitos. Kiitos, ettei tarvinnut tapella niitä vastaan. En tiedä, oliks toi glitsi tai joku, että se pelin olisi tarkoitus, ainakin tää kun tää tappelumusiikki alkoi, niin sen, tai sen verran olisin tajunnut siitä, että se olisi pitänyt tapella noita vastaan, mutta ehkä peli hukas tuossa sen verran, josta olen hyvin kiitollinen. Mut siis eniten mikä mua haittaa tässä taistelussa on juurikin se, että tää ei oo yhtään smoothia tämä niinku targettien vaan, se on niinku tälle vaihtuu instanttina. Tää ei vaan siis ei. Tää peli kun tuli silloin, tää ei oo silloinkaan niinku standardien mukaan, mitä silloin niinku odotettiin peleiltä. Nyt se vaan kasuaalisesti käveli vaan pois toi mun partneri, niin niinku voi hyvä. No niin, just. Your path be righteous, for only those who pass the trials will rise to reach the Lord. Mä sain siitä XP:tä. No joo, on liekit. Ja kato, kun mä en voi hypätä tosta, kun mä oon vähentynyt, niin tyhmä Templar. Mulle ei äiti ikinä kertonut. No niin, vittu. Niin tota, minun äiti ei kertonut. Minun äiti ei kertonut, että miten hypätään. Mä en kiinnostaa tosiaan hirveesti. Sit on nainen näköjään. Mitä vittua sä teet? Mitä vittua mä teen? Onks täällä menoa? No niin petis. Ne syttyy, kun mä meen tuo. Niinku mitä? Piti ottaa hyvää pelisuunnittelu, niinku sä pakolta satutat itsestä. Voi nyt, hyvää vittu. Onneks tää kun juo, kun mä skillasin. Voi vittu! Tuo on niinku ihan täyteen veti. Not bad, not bad. Tässä pitäisi olla joku juoma. Systeemi, näin näköinen. Antaa olla. Näin, niin sä et saa mitään. Ooh, I'm so happy in my body. Ai, tää sammutti nää liekkitu. Okei. Okay. Kiitokset siitä, koska ei vähän tarvii saakeli mennä joka kerta. Voi jumaa, helvetti. Nyt on mun partneri varmaan kuolee, kun se on niin louvin. Millä perusteella? Mä mietinkin, että miksi toi on punainen toi mun välillä toi isku. Tarkoittaa sitä, että mä saan critical hitin. Millähän hemmetillä se tuonkin niinku päättää sakli. Varmaan random generaattori on siinäkin sakli. Niinku tää koko peli on varmaan kuin random generaattori, että... No... So they have found a way inside the citadel. Itse asiassa on fiksu. We'll deal with them. Just keep your eyes open.
Just keep your eyes open. Peli just mitkä meinas taas niinku crashata tohon yhteen kohtaan, mutta ei sentenkään. Tää me pitäis riidata tuolla. Trial of Spirit. Siinä on lukiva Trial of Spirit. Miksei? Miksei? Miks vitun ei? Joo, nyt sä nainen saat juotava, kun se mennään. No way we're getting through here. Voi hevää. Yes, we should go back and look for another way. Kiitos, herra Sherlock. Ja mitä voi? No ootti tossa vitja saakeli tossa huoneessa. Sille hei vitja, ootetaan, että ne tulee takaisin. Ei voitu hyökätä niinku... Älkää tappako mun naikkaa. Se on kuitenkin ihan... Se on vähän niinku dolli, vähän niinku semmonen plastikkakirurgi, joka käynyt nainen, joka ei, jolla on mennyt vähän ne pielen ne kirurgiset operaatiot. Mitä mä selitän? Yes, speed up! Ai, naisen pääset valoon. Au. Eikä olisi pitänyt ottaa mieluummin tuo ukko, se olisi nimittäin kestänytkin. Tää akka ei nyt oikein tullut kestävä. Mitäs nyt tapahtuu? Kamera zoomaa tuohon, niin jotain kyllä tapahtuu, sen verran mä tiedän. Ei tuossa tapahtunut vittu mitään. What the fuck? Anteeks. No tääkö mun pitäis? En tiiä. En tiiä. Au. Sehän oli hauska. Millä mä oisin tonkaan voinut tietää? Ai siinä on pressor plate. Mhm. Näin ne vaan teleportis niinku ei. Miks? Sentään annan periaatteessa pointista siitä, että se ei tarvi käydä hakemassa se nainen tossa eestakaisin niinku, että se olisi pitänyt tulla samaa reittiä. Periaatteessa, että kiitos kun vähän niinku lievennätte noin tuskaa. Hyvä, kun tulee kritti, niin kuulostaa, kun mä löisin tuolla minkälainen slice. Tai sitten tulee se lyöntiääni ja sitten tulee se krittiääni samaan aikaan. Eikö se lyönti ja se slash-ääni tulee samaan aikaan? Se kuulostaa, että mä löysin ja slash-ääni samaan aikaan. Mikä... Sille... Sounds like a fun time. Don't you think? Look at that huge tree growing in the center of the hall. No one has been here for quite a long time. It's so beautiful. It's so beautiful. Trial of faith. No vittu, totta vitus. Trial of faith. Tässä mä kyllä feilaan, koska mä en usko tähän peliin kyllä yhtään. Pitäisikö nainen... Mitenkäs se menikäs se komennot? Tuolle se meni. Nuoli näppäin, au. No niin, no nythän se meni hyvin. Ei ehkä tuonne suuntaan. Miten mä mukaan pääsen tästä? Tää ei ole tarpeeksi nopea ensinnäkään menemään noista läpi. Eikä varmaan tän ainakaan. Ai tässä on seis pointti. Kato kuos jos orvet. No mitä nyt vittua nyt oikeesti? Kato olisi parempi jos tuukolla. Jos tää kestää enemmän. Katsotaan miten pitkä.
Täh? Nää niinku... Nää ei niinku aktivoiju, jos mä seison niissä. Mikä on tää pelin logiikka? Eikä tohon pääse? Mitenkä? Niinku mitä? Eikä mä vaihda näitä vitun skillejä? What the fuck? Tuosta on hiili. Jumalan valo tulee ja pelastaa minun. Noin. Oot tyytyväinen. Tehdään uudesta. Mä itkettä. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Voi nyt vittu. Niinku mitä? Näytäks mun pitää seurata, okei. Seuraava on se tässä. Miten tästä voi päästä? Niinku oikeesti. Mikä tässä on tää vittu logiikka? Mä haluun lyödä tätä kasselle tää peli. Aha. Aha. Aha! Aha! Tämän jätkän pitää saatana päästä näillä saatanan paskoilla eteenpäin. Hyvää vittu. Mikä noissa on toi logiikka? Kertokaa hyvää helvetti, mikä tossa on toi helvetin logiikka. Kyllä ei niinku ei. Seuraa minua sinä vitun nainen. Mitä siinä on nyt tapahtunut? Missä nää edes on? Mä en niinku muista itekkänä missä nää on. Enkä minun täytyy lähteä pois. Mä johon. Mä niin joudun lähteä tätä pois. On your guard. I don't wanna. Onneksi nuo kuoli noihin vitun ansoihin, saatana. Tulkää työkin tänne. Hyvä. Hyvä. Tunge se siihen, niin se kuolee. Come on. Come on. Ne. Hyvä. Vielä kerran. Tyhmä itse tulee. Ja mikä idiootti. Tu idari. Täällä on vatumi. Missä mä voin juua syö? Mitä vittua? Tää peli valehtelee mulle. Haistaa vittu paska.
Siis mä voin välttää konfliktia yhtiöltä tietenkin. Mulla alkaa loppuiksi jututkin, tää peli tappaa mun tuon ei innovaation, kun mun jutun kerronnan jalon taidon. Se ei kyllä muutenkaan ole mulla hirveä jalotaito, mutta se tappaa senkin vähän sen. Joka on aika uskomatitonta pelille, joka ei oikeastaan oo yhtä mielenkiintoinen ja ei tee mitään oikein. Eikä väärin. Miks tää niinku valehtelee, mä voin niinku lukea noita? Trial of body. No mun body ei ainakaan valmis. Lopetetaan tää jakso tähän. Kiitoksia kun katsoitte ja taas kerran, että jos tykkäsitte, niin subaakaa mulle, niin te näette sitten, että milloinka mä tulen. Tai milloinka mä tulen. Toi kuulosti väärälle niin monella tapaa. Siis, että kun multa tulee uusi video ja Twitterissäkin kannattaa tykätä, koska siellä yleensä tulee mulla myös aika lailla ehkä ennemmin kuin YouTubeen tulee se ilmoitus, että mulla on tullut uusi video. Mutta joo, kiitoksia, katsoitte. Nähdään ensi kerralla ja se on moi moi!